No niin, iltaa vaan. Tossa käytiin justiin kaupassa ja katsotaas mitä kauppakassi, mitäs kauppakassista tuli. Tässä kun käytiin kaupassa, niin kauppakassi, sen tarjoisi S-Marketti. Meille lähti S:stä mukaan. Nää on porkkanaohukaisia, tuli matkaan. Sitten tuli kasvispihvejä, tuli matkaan. Sitten tuli pinaattiohukaisia matkaan. Ja ekstran suoratin, kahvisuoratin pusseja. Ja sitten mikäs muuta, suomalaista maitoa mukaan. Ja eikä mitään vähimmälle, kyllä sitä pitää tänne yksi karhun sixpackikin tulla muriseen tänne uutta vuotta viettään. Tällaiset kauppakassivideot ja tästä me jatketaan tätä iltaa hyvin. Että ei muuta kuin hyvät uudet vuodet näihin kuvia tunnelmiin täältä.